On kaunis kesäpäivä. Jaska ja muut leikkivät prinsessoja. Pian postilaatikkoon putoaa pommi. Vai oliko se kirje? Pieruja! Kamala haju! Ihana tuoksu! Hohoho ja hohoho, tässä on Rudolf Ninja. Mennään selvittämään kaasujen aiheuttajaa. Onpa kauniita kukkia. Malovromi. Hirveä löyhkä! Oi, mitkä tuoksut, ja ne ovat vielä paljon kauniimpia. Ystävykset pääsevät vuoren huipulle. Rudolf huomaa vihollisensa saapuneen ja heittää heille pieruja! Jaska huitaisee Rudolfia kepillään. En saa enää haistella tuoksuja. Mikäs heille tuli?